Saattaa kuulla sitä. Niin. Muokkaamalla pystyy. Muokkaa pystyy, kyllä joo. Riitallahan on settikorona. Niin, eikö sillä ole koko systeemi? Mitä Siljami yrittää? Kilikuva. Kilikuvaus. Siinä aika viukkeä pierrekardi poppaa. Sieltä 9. kerroksesta kappaleen on. Der Eingang, hier bin ich im Traum schon einige Male hingelaufen. Im Moment sieht es ja noch so aus, hoffentlich wird es am Abend ein bisschen gemütlicher, aber man wird sehen, da drüben. So ein Tour-Dokument, das ich gesehen habe, im Film, wahrscheinlich von Ende der 80er Jahre, mit der Pat Metheny Group. Und da haben sie Pat Metheny die ganze Zeit im Auto interviewt. Da sind sie wohl zu viert in so einem kleinen Auto gesessen. Pat Metheny fuhr auch selbst und hat die ganze Zeit einfach von seiner Karriere und so erzählt. Das hat mich beeindruckt. Tässä koko ajan niin paljon kyllästyy matkamiseen ja ajamiseen kiertoilla, koska on aina mukava auto. Jos on hyvä auto, on mukava ajaa. Jos on huono auto, on huono ajaa. Entäs matkustamista yleensä? Lentäminen joka paikka koko ajan? Se kun ei tee sitä liikaa. Jos sitä tekee koko ajan, jos saa olla välillä kotona. Immer noch auf der Autobahn, 60 km bis Paris. Und immer noch Regen.